Tänään me arvostellaan suomalaisia Minecraft-servereitä. Tosiaan mä voin tähän alkuun sanoa, että tää lista on itse asiassa mun itse tekemä. Mä jätän tän videon kuvaukseen linkin tähän. Sä oot ite mennä sitä arvostelee nää servut, mitä sä ite haluut. Ja totta kai jos haluat tehdä tästä videon, niin sen kun vaan teet. Eli tosiaan, mä en tiedä löytyykö nimellä, mutta tänne siis listan nimi on ihan vaan, että suomalaisia Minecraft-servuja. Mut joo, eiköhän aloiteta. Aloitetaan Ankkamaasta, ja jos mä voin ihan rehellisesti sanoa, niin mä en oo ikinä edes pelannut siellä. Mä oon kyllä kuullut, että siellä on vissiin jo ihan hyvä meininki näin. Mut mä en oo ite pelannut, joten mun on sen perusteella pakko laittaa se tähän, että en oo pelannut. Sitten on One Life MC, ja tää on semmonen servo, mistä varmaan kukaan ei oo kuullut. Mut siis basically, tää on semmonen roleplay-serveri. Musta tuntuu, että tää on nykyään aika kuollut, ja kun mä silloin menin sinne, niin se oli aika jäätävä. Joten laitetaan se ainakin tohon tyylisään. Herpacrafti. Mä kyllä tykkään Herpacraftista. Se on niinkun, mun mielestä se on niinkun simppeli. Vaikka siellä ei ookaan paljon muuta kuin, no siis, no tunnetut punkkasota survival. Ja no sit sieltä löytyy kyllä niinku kreative ja onko se murhamysteeri. Mutta se on niinku simppeli, vaikka siellä ei ole paljon ollut pelissä mitään. Mä tykkään tosi paljon sit lobbystä, se on tosi semmonen niinku, se on niinku tosi rauhallinen, se on omalla tavallaan yksinkertainen, vaikka siinä onkin se semmonen niinku japaniteema. Plus vaikka siellä on vähän pelimuotoa, niin mun mielestä ne on tosi kivoja. Ainoa mitä mä oikeastaan ikinä on niistä pelannut murhamysteeri, mut no mä en nyt en hirveesti näin ikinä pelaajia muutenkaan. Mut punkkasota on aika jees, ja survi on välillä ihan hauska hakata. Joten mä laitan sen ehkä Herpacraftin tän perusteella huikeaan. Se on aika huikea serveri. Motimaa! Jos te ootte kattonut mun edellisen videon, niin te varmaan tiedätte mun mielipiteen sitten. Ranenet! Tääkin on varmaan semmonen, mistä kukaan ei oo kuullut. En mäkään ole tästä kuullut ennen kuin sitten eräs henkilö mut tästä mainitsi. Ja kun mä kävin siellä, niin olihan se ihan mielenkiintoinen. Mä laitan sen perusteella sen tylsä. Realmi. Kyllä mä sanon, että Realmi on kyllä niinku, menee ihan niinku, se on niinku top tier serve. Vaikka mä en nyt loppupeleissä niinku pelaakaan nyt niinku loppupeleissä menee ihan älyttömästi. Kyllä mä sanon, että Realmi on semmonen, missä mä käyn välillä. Ja se on mun mielestä ihan mukava, että joo, kahakka, mä oisin paska, mutta on sitä läppällä välillä ihan läppä hakata. Ja mitä mä nyt on niinku, mä en oo ikinä ollut niissä Realmin tapahtumissa mukana, mutta jos mä oon kattonut vaikka jotain niinku kakkuhin videot niistä, niin kyllä näyttää aika hyvillä. Mä voisin ihan niinku vaan Realmin laittaa sen perusteella, kyllä Realmi on. Realmi on kuitenkin sen verran loppupeleissä iso, ja siellä on päivittäin tosi paljon pelaajia, ja jengi tykkää sit. Joten kyllä se on aika best of the best. Sairaala. No siis sairaalahan on tohtorin serveri, niin kuin varmaan moni teistä tietää. Ja kyllä mä sanoin, että se on aika jees. Vaikka toki sitä vielä mun ymmärtääkseen vielä aika paljon kehitetään, niin on se kehittynyt siitä, mitä se on joskus ollut. Ja mitä mä nyt on päässyt jotain juttuja kokeilemaan siellä, niin On se nyt aika huikea ollut kyllä. No, joo, kyllä mä, joo, laitan se tohon Herpacraftin eteen näin. Se on, kyllä mä uskon, että siitä tulee hyvä. Sitten BitPixels, ja tää on hauska, koska mä kuulin tästä servusta tänään, mutta mä nyt laitoin sen tänne listalle, koska mua pyydettiin. Mä laitan sen perusteella vaan, että en oo pelannut kautta mitä tää, tai mikä tää on. En tiedä, pitää varmaan joskus käydä. Good.io. Mä oon joskus pelannut Good.iossa. Mä pelasin siellä kerran mun kavereiden kanssa Skyblockia. Kyllä se oli ihan hauskaa silloin. Mutta toki mä en tiedä, millainen Good.io on nykyään. Mutta sen perusteella, mitä mä oon siellä pelannut, niin mä laitan sen niinku lupaava. XD-Landia. Mä en oo ikin pelannut siellä. Mä oon vaan kuullut, että siellä tapahtuu pienimuotoinen onnettomuus tuossa hetki sitten. En tiedä, onko asiaa korjattu, mutta koska mä en oikeastaan pelannut siellä, niin mä vaan laitan se, että en ole pelannut. Ja tosiaan Zero. Ja mä en ole Zerossa ihan hirveästi pelannut sen jälkeen, kun se aukesi. Mä kokeilin sitä kyllä, ja jotain juttuja kokeilin siellä. Mutta se on vähän harmi silleen, että tuntuu, että se kuoli vähän liian nopeasti. Okei, mä en sano, että se on kuollut. Mutta mä toivoisin tavallaan, että siellä olisi enemmän pelaajia. Kyllä mä uskon, että se on aika lupaava mun mielestä, että siinä on niinku varaa kehittyä serverin aika hyvin. Ja tässä mulla olisi oikeastaan valmis lista mun mielipide suomalaisista Minecraft-servereistä. Niitä on toki olemassa varmasti lisää, jotain mitä ei tunneta vielä niin hyvin. Ja on myös semmosia, mitkä ei ole yksinkertaisesti vielä auki. Sitten kun ne tapahtuu, niin mä kyllä lisään ne tälle listaan. Ja jos sua kiinnostaa käydä katsomassa tää lista, niin kuin mä sanoin tuossa videon alussa, niin se löytyy sieltä videon kuvauksesta. Joten sä voit mennä tekemään sun oman listan tästä. Ja jos sä haluat tehdä videon, niin sen kun vaan teet. Eikä tässä muuta. Heippa.